Joo, ja tää ohjelma on tehty taikavarvu. Tässä vaikuttaa olevan enemmän homoja kuin mitä tässä oikeesti onkaan. Ja kylpyamme. Ja takahuone on remontoitu ihan viimeisen päälle. Joten sä lähdet. Vaan ihan rauhassa. Entäs putket? Mitä helvetti? Niin tosiaan ne putket, mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä on Melkoinen sonne se. Noin! kuin omat taskunsa. Miten se on? Sonne. Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa Homoja. ja lähiaikoina? Ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita Kiiva. Persuksiin. Joo, Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äites. Tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla Kylpyammeessa itse. Ja katsokaapa samalla kaakeleita. Oho. Saumat, ne on suorassa. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oman kämppäs löydät. No se tämän päivänä ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. Mun vakuutus sen kuitenkin korvaa. Mitä tapahtuu hirveitä? Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Minkä ihmeen takia? Enpä enää koskaan ole sitten surriasanassa. Mä kerron asiasta poliisille. Mukavahan meillä yhdessä on ollut. Missä? Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy laittaa hynttyyt yhteen Tanjan kanssa. Joo. Ja Alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon noihin tapetteihin. Tää vaikuttaa kyllä aika hyvältä. Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Naisystävä vaatii luokseen asumaan, niin minkäs teet? Sitä piti vielä kysyä, että minkälaiset naapurit tässä on? Arvaa! Siis todella. Homoja. Mutta rauhassakin saa olla, jos sitä tahtoo. Kun ovet on Sepposen selällä ja väkeä lappaa kuin hollituvassa. Täällä on asuntoesittely. Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äites. Onko selvä? No hyvä on.